Moi, tiedätkö, mikä päivä tänään on? On jouluaatto. 24.12. on jouluaatto. Ja se on se päivä, kun Suomessa mies nimeltä Joulupukki tulee normaalisti käymään. Mä kuulin, että nyt on videojoulupukki. Ja voi olla, että Zoom-ohjelman kautta tulee joulupukki tai sitten voi tilata joulupukki-videon kotiin. Se voi olla hyvä ja turvallinen vaihtoehto tänä vuonna. Joulupukki on kiireinen, vaikka hän ei ehkä fyysisesti voi tulla. Joissakin perheissä tulee tonttu käymään. Sitten seuraava päivä on joulupäivä. Joulupäivä on 25.12. Silloin normaalisti Suomessa perheet ovat yhdessä, he syövät ehkä jouluruokaa. Mutta voi olla, että tänä vuonna ei ehkä ihan samalla tavalla kuin normaalisti. Esimerkiksi minun perheessä huomenna aamulla me syömme joulupuuron aamulla ja me syömme jouluruokaa, mutta minun tytär ja mummo ja pappa tulevat FaceTimein kautta mukaan. Emme tapaa fyysisesti koko perhe, koko porukka. Tapanin päivä on 26.12. ja se kuuluu myös joulun päiviin. Tässä on nyt 2 pyhää on nyt viikolla, torstai, perjantai, ja sitten on vielä 2 joulunpäivää on vielä viikonloppuna. Maanantaina oli talvipäivän seisaus. Talvi, päivä ja stop, seis. Se tarkoittaa sitä, että yö on tosi, tosi pitkä. Yö on niin pitkä, kun se voi olla maksimi pitkä. Talvipäivän seisaus on 22. joulukuuta. Ja se oli maanantaina. Se oli myös Tapanin päivän tradition mukaan. Se on Tuomaan päivä ja Tuomaan päivänä alkaa jouluaika. Tuomas tuo joulun. Mutta samana päivänä on myös talvipäivän seisaus. Valoa on aika vähän. Tässä mun takana on lyhty. Monet sytyttää kynttilöitä, koska on pimeä aika ja monet haluavat vähän valoa. Ja monet tykkää joulusta paljon sen takia, että se tuo vähän valoa pimeään aikaan. Nyt koronan takia ei voi olla aina ihan lähellä läheisiä ihmisiä. Ei voi olla lähellä. Voi olla, että sun läheiset on kaukana. Ihmiset asuu eri puolilla Suomea. He ovat aika harvoin lähellä. He ovat usein kaukana toisessa kaupungissa ja jouluna normaalisti he tapaa perhettä ja sukulaisia. Mutta tänä vuonna se ei ole mahdollista. Monet antaa jouluna lahjoja. Joululahja on sellainen traditio. Usein se tarkoittaa sitä, että halutaan kiittää vuoden työstä tai ystävyydestä tai halutaan muistaa ystävää tai naapuria, koska he ovat mukavia. Mutta ehkä tänä vuonna parempi on antaa aineeton lahja. Aineeton lahja on hyvä lahja myös, koska
aineeton lahja tarkoittaa sitä, että sä esimerkiksi välität toisesta ihmisestä. Välittäminen on hyvä lahja. Sä tykkäät toisesta ihmisestä, sä välität hänestä. Tai vain joulu, rauha. Hyvä mieli, hyvä tunnelma. On kaunis kynttilä esimerkiksi pöydällä. Mä toivotan teille kaikille oikein hyvää joulua ja onnea vuodelle 2021.